Induskulttuuri on kulttuuri, josta ei tiedetä vielä paljon. Tämä kulttuuri tai sen rauniot löytyi nykyisen Pakistanin alueelta noin 100 vuotta sitten. Sieltä löydettiin suurten kaupunkien raunioita ja ne oli todella tarkasti suunniteltuja nämä kaupungit. Ja se hämmästytti näitä arkeologeja, jotka nämä rauniot löysivät. Se, että kadut kulki hienosti etelästä pohjoiseen, oli yksi asia, todella tarkkaan suunnitellut kaupungit, mutta näissä taloissa oli myöskin viemärit ja vesijohdot. Asioita, mitä ei uskottu, että siihen aikaan osattaisi tehdä. Ja tätä kulttuuria ruvettiin nimittämään induskulttuuriksi, koska sillä alueella virtasi Indus-niminen joki ja tämän joen varrelle tämä kulttuuri rakennettiin. Tämän alueelta löydettiin yli 1000 kylää ja monia suuria kaupunkeja, ja niissä voi olla kymmeniä tuhansiakin asukkaita näissä Induksen kaupungeissa. Ja eri arvoiset ihmiset eli eri tämmöisillä asuinalueilla. Korkea-arvoiset ihmiset omassaan ja muut toisissa. Induskulttuurilla oli oma kirjoitusjärjestelmä ja on löydetty kirjoituksia, jotka on kaiverrettu savitauluihin, mutta kukaan ei ole vielä osannut tulkita niitä. Eli ei tiedetä, mitä nämä kirjaimet tarkoittavat. Ja sen takia tästä induskulttuurista tiedetään tosi vähän.